siunattua sunnuntaita ja Suomen itsenäisyyspäivää paikallista aikaa täältä Metromanilasta Filippiineiltä kahikon. Lasketaanpas nyt päiviä. Torstaina, siis 3. joulukuuta 2020 Turun arkkihiippakunnan valitsijamiehet ja naisia tietysti oli mukana myöskin, kokoontuvat valitsemaan Turun arkkihiippakunnan uutta piispaa, eläkkeelle jäävän Kaarlo Kallialan seuraajaksi. Vastaehdokkaana olivat kirkkoherra Jouni Lehikoinen ja sitten dekaani tämä Mari Leppänen. Äänestys oli tiukka, mutta Mari Leppänen sitten voitti. Mari Leppänen on siinä mielessä erikoinen tuleva piispa, että hän on taustalla vanhoillis-D-stadiolainen. Hänhän kohahdutti jonkin verran kirkkokansaa laajemminkin Suomen kristittyä vuonna 2012, koska hän sitten otti vastaan pappisvihkimyksen ensimmäisenä vanhoillis-D-stadiolaiseen herätysliikkeeseen kuuluvana naisena Suomessa. Minkä jälkeen sitten vanhoillis-D-stadiolaisen herätysliikkeen johto katsoi hänen käytännössä luopuneen kyseisen herätysliikkeen jäsenyydestä, vaikka hänellä edelleen on lukuisia ystäviä siellä. Ja kun marraskuussa 2020 luin tämän litteroidun, siis kirjoitetun version tämän Leppäsen ja Lehikoisen haastattelusta, tavallaan väittelystä, joka sitten oli lähetetty Radio Days, ja kuuntelin sitten linkistä myöskin tämän alkuperäisen radiohaastattelun, niin yllätyin kahdesta seikasta, ottaen huomioon Leppäsen taustan vanhoillis-D-stadiolaisessa herätysliikkeessä, joka on tunnetusti erityisesti perinteisiltä piireiltään sangen perinteinen, siis vanhoillinen suhtautumisessaan naisten oikeuteen opettaa Raamattua erityisesti papin virassa ja sitten myöskin suhtautumisessaan sukupuolisiin vähemmistöihin. Eli Mari Leppänen ilmoitti kannattavansa samaa sukupuolta olevien kihlaparien oikeutta kirkkohäihin, joskin hän sitten vakuutti turvaavansa niiden oikeudet luterilaisessa kirkossa, jotka kannattavat tätä perinteistä kristillistä ja raamatullista käsitystä avioliitosta miehen ja naisen välisenä liittona. Kirkkoherra Lehikoinen ilmoitti suoralta kädeltä kannattavansa tätä perinteistä käsitystä ja vastustavansa kirkkohäitä samaa sukupuolta oleville kihlapareille. Ja sitten toinen hätkähdyttävä paljastus, koska en ole Leppästä seurannut mitenkään säännöllisesti, oli se, että Leppänen ilmoitti suhtautuvansa ymmärtävästi universalismiin. Siis harhaoppiin, jonka mukaan kaikki ihmiset pelastuvat. Hän sanoi jotenkin ympäripyöreästi, että sitähän me kaikki toivomme. Kun taas Lehikoinen ihan suoralta kädeltä ja raamatullisesti ilmoitti, että kaikki valitettavasti eivät tule pääsemään taivaaseen. Että toivon ja rukoilen, että Jeesus saa kohdata tulevaa piispaa Leppästä ja käyttää häntä Turun arkkihiippakunnassa ja laajemminkin Suomen evankelis-luterilaisessa kirkossa myöskin sen ulkopuolella. Rukoilen sydämestäni, että Leppänen voisi palata raamatullisille linjoille niissä kysymyksissä, joissa hän on poikennut näitä linjoilta ja rohkeasti julistaa, mitä Raamattu sanoo. Luetaan tästä. Eli tämä uutinen on julkaistu 3. joulukuuta 2020 www.seurakuntalainen.fi-sivuston uutiset. Suomeen vihitään helmikuussa 2021 järjestyksessään 3. naispiispa, siis tämän Helsingin hiippakunnan hiljattain eläköitynyt piispa Irja Askola oli Suomen ensimmäinen luterilainen naispiispa. Ja sitten taas vuonna 2018, jos oikein muistan, virkakautensa aloittanut Espoon hiippakunnan piispa Kaisa-Mari Hintikka on Suomen toinen naispiispa. Ja sitten Leppäsestä tulee Suomen 3. naispiispa ensi helmikuussa. Hän on 42-vuotias, syntynyt siis vuonna 1978. Kun taas hänen vastaehdokkaansa kirkkoherra Jouni Lehikoinen on 59-vuotias, eli syntynyt vuonna 1961. Vaali oli tasainen.
Leppänen voitti äänestyksen 565 äänellä, kun taas 467 äänesti Lehikoista. Ja voi nyt sanoa paljastuksena kuulijoilleni, että ensinnäkään en ole päivääkään ollut luterilainen, mutta seuraan luterilaisen kirkon tapahtumia ulkopuolisena herätyskristillis-yhteiskristillisenä tarkkailijana. Olen taustaltani vapaa kirkon ja myöskin olen sanan maltillisessa merkityksessä teologialtani karismaattinen kristitty. Jos olisin ollut valit, jotka mainitsin, niin ovat mielestäni selkeämmin raamatullisia kuin sitten Leppäsen näkemykset. Mutta ehkä sitten se tosiasia, että Lehikoinen on lähellä eläkeikää, tavallista eläkeikää myöskin luterilaisen kirkon papeilla, ja että hän on mies, ja sitten se, että tietyissä kysymyksissä hän on selvästi vanhoillisempi kannanotoitaan kuin Leppänen, saattoivat painaa vaassa enemmän kuin sitten, siis rasitteina, kuin sitten Leppäsen naiseus ja sitten suhteellinen nuoruus ja sitten suhteellinen vapaamielisyys näissä kahdessa asiassa. Leppänen on tosiaan nykyään Turun arkkivihipakunnan tuomiokapitulin hiippakuntadekaani ja tammikuussa eläkkeelle siirtyvän piispa Kaarlo Kallialan entinen erityisavustaja. Ja tultuaan vihityksi papiksi vuonna 2012 hän joutui vetäytymään Turun rauhanyhdistyksen luottamustoimista, koska naispappeutta vastustavat vanhoilliset stadiolaiset eivät hyväksyneet hänen pappisvihkimystään. Leppänen on myös työskentelynyt seurakuntavaalien ja kirkon viestinnän kehittämisen, siis evankelis-luterilaisen kirkon viestin kehittämisen projektipäällikkönä kirkkohallituksessa, tiedottajana Liedon evankelis-luterilaisessa seurakunnassa ja toimittajana Suomen tietotoimistossa. Radio Deissä on toimittanut Mari Leppänen ja Kerrottu elämä-ohjelmasarjaa. Ensimmäisellä vaalikierroksella 5. marraskuuta 2020 Leppänen sai 357 ääntä ja hänen seurakseen toiselle kierrokselle edennyt Turun Mikaelin evankelis-luterilaisen seurakunnan kirkkoherra Jouni Lehikoinen sai 327 ääntä. Piispan vaalissa äänestää voivat arkkihiippakunnan papit ja lehtorit. Lehtorit ovat siis naispuolisia saarnaluvan saaneita henkilöitä, jotka kuitenkaan eivät ole ottaneet tätä pappisvihkimystä. Ennen kuin Suomessa vihittiin ensimmäiset luterilaiset naispapit vuonna 1988, niin naispuoliset tämän saarnaluvan saaneet naiset tunnettiin lehtoreina Suomessa. Ja eräs näistä lehtoreista kuuluisin todennäköisesti oli tämä edesmennyt Ulla-Kristiina Sjöman, joka toimi myöskin vuosikymmeniä Suomen karismaattisessa liikkeessä. Hän oli Helsingin Luukkaan evankelis-luterilaisen seurakunnan lehtori. Hiippakuntavaltuustoon valitut maallikkojäsenet, kirkolliskokoukseen valitut maallikkoedustajat ja kirkkohallitukseen valittu maallikkojäsen, hiippakunnan seurakuntien maallikkovalitsijat sekä tuomiokapitulin lakimiesasessori ja maallikkojäsen. Uusi piispa aloittaa virassaan 1. helmikuuta 2021 ja hänet vihitään piispaksi Turun tuomiokirkossa 7. helmikuuta. Mari Leppäsestä vähän muuta. Omaa sukua Pentikäinen. Hän on koulutukseltaan filosofian teologian maisteri. Hän on myöskin lestadiolaisen herätysliikkeen tutkija ja tietokirjailija. Lisäksi hän toimii Hiljaisuuden ystävien hallituksen puheenjohtajana. Se on vaalinut kristillistä hengellisyyttä jo yli 30 vuoden ajan ja sillä on näitä hiljentymisretriittejä, jolloin siis vietetään lähinnä hiljaisuudessa viikonloppu jossain rauhallisessa paikassa. Ennen kuin hänet valittiin tai vihittiin Liedon luterilaisen seurakunnan seurakuntapastoriksi vuonna 2012, tai vuoden 2012 alusta lähtien, hän työskenteli Liedon seurakunnan tiedottajana. Hänen vastuullaan oli seurakuntavaalien 2014 viestintä kirkkohallituksessa, ja
Vuodesta 2015 hän toimi piispa Kaarlo Kallialan erityisavustajana Turun arkkihiippakunnan tuomiokapitulissa. Hiippakunta dekaanin tehtäviä hän on hoitanut vuodesta 2018 alkaen ensin viransijaisena ja vuodesta 2019 lähtien vakituisena viranhaltijana. Hänen vanhempansa ovat professori Juha Pentikäinen, joka on siis Helsingin yliopiston uskontotieteen laitoksen emeritusprofessori, siis jo eläköitynyt, sekä Lapin yliopiston ja Pohjoisen kulttuuri-instituutin Pohjoisen etnografian professori ja lehtori Elina Pietikäinen. Leppäsen veljiä ovat Helsingin Sanomien entinen päätoimittaja Mikael Pentikäinen ja kirkon ulkomaanavun toiminnanjohtaja Antti Pentikäinen. Leppänen on naimisissa Liedon evankelis-luterilaisen seurakunnan kirkkoherran Risto Leppäsen kanssa. Leppänen on Liedon kunnanvaltuuston jäsen ja kunnanhallituksen varajäsenenä hän toimi vuosina 2009-2012 sekä perusturvalautakunnan puheenjohtaja. Luonnollisesti hän luopuu näistä kunnallisista luottamustehtävistä, mikäli hänellä niitä vielä on, viimeistään siihen mennessä, kun hänet vihitään piispaksi. Hän edusti Suomen keskusta ja olen eri lähteistä, lähinnä YouTuben parista videosta tullut tuntemaan sen tosiasian, että vanhoillisten ja stadionalaisten parissa hyväksyttävimpänä puolueena pidetään yllätys, ei kristillisdemokraatteja, ei perussuomalaisia, vaan Suomen keskustaa. Leppänen on tiettävästi järjestyksessä toinen vanhoillisten ja stadionalainen nainen, joka on vihitty papiksi. Vuonna 1988 vihittiin vanhoillisten estadiolainen Valma Luukka papiksi, tosin hän ei ollut rauhanyhdistyksen jäsen. Rauhanyhdistys, hän on vanhoillisten estadiolaisten tämä pääasiallinen kattojärjestö. Leppäsen jälkeen vanhoillisen stadionalaisen herätysliikkeen piiristä papeiksi on vihitty myös Meri Anna Hintsala ja Ulla Palola. Leppänen on tutkinut vanhoillisen stadionalaisuutta ja hän käynnisti itse asiassa tutkijana vanhoillisen stadionalaisuutta koskevan tutkimushankkeen vuonna 2010. Hankkeen tavoitteena on selvittää naisteologian roolia lestadiolaisessa herätysliikkeessä 1900-luvulla. Progradu-tutkielmassa on naispappeuspuhe vanhoillislestadiolaisessa liikkeessä vuosina 1975-2010, jonka sitten Helsingin yliopiston teologinen tiedekunta hyväksyi vuonna 2011. Leppänen selvitti vanhoillislestadiolaisuuden sisällä käytyä keskustelua naispappeudesta. Tutkimuksen tekee merkittäväksi se, että kyseessä on ensimmäinen vanhoillislestadiolaisia naisteologiaa koskeva tutkimus ja että tutkija vielä tämän tutkimuksen tehdessään oli vanhoillisen estadiolaisen herätysliikkeen virallinen jäsen. Tutkimuksen aineisto koostuu painettujen historiallisten lähteiden lisäksi ainutlaatuisesta haastatteluaineistosta. Tutkimusten tulosten mukaan keskustelu naisten pappeudesta vanhoillisen estadiolaisuudessa on ollut miesten puhetta naisten pappeudesta. Siis vanhoillisten estadiolainen herätysliikehän tunnetaan siitä, että seurapuheita voivat pitää vain miehet. Saarnoista nyt sitten puhumattakaan, että mikäli miehillä ei ole pappisvihkimystä, niin heitä sitten kutsutaan puhujiksi tai maallikkosaarnaajiksi. Estadiolainen herätysliike ja erityisesti vanhoillisten estadiolaisuus ovat saaneet tämän vuosituhannen puolella sangen murheellista julkisuutta lasten ja nuorten sukupuolisesta hyväksikäytöstä, mikä ainakin tiettyjen tutkimusten mukaan lienee ollut surullisen laajaa tässä herätysliikkeessä. Ja yhdeksi syyksi on pidetty sitten, tai yhtenä syynä on pidetty tähän murheelliseen asiaintilaan tätä rippisalaisuutta. Ja sitten tiettyjen vanhoillisten estadiolaisten näkemystä, jonka mukaan kun nämä saarnaaja tai pappisveljet tai sitten liikkeen muut maallikkojäsenet, siis
saarnaajaveljen lisäksi maallikkojäsenet julistavat synninpäästön Jeesuksen nimessä ja veressä, niin asia on sitten siltä puolen selvä. Viranomaisille ei ilmoiteta, eikä usein myöskään näiden uhrien omaisille. Naisten pappeudesta ovat keskustelleet ja päättäneet yksinomaan vanhoillis-leestadiolaiset miehet. Myös Raamatun ovat kirjoittaneet miehet, vanhoillis-leestadiolaiset naiset, jotka edustavat herätysliikkeen jäsenistön enemmistöä. No siis tunnettuahan on se, että erityisesti nämä vanhoillisimmat vanhoillis-leestadiolaiset vastustavat kaikkea varsinaista syntyvyyden säännöstelyä, siis ehkäisyä, ehkäisyvälineiden käyttöä. Ja sen takia vanhoillis-leestadiolaisilla ihan meidän aikoihimme asti on ollut Suomen mittapuulla sangen suuret perheet. Muistuupahan mieleeni useita kertoja tai moniakin kertoja katsomani dokumentti Pohjois-Pohjanmaalla silloin asuneesta Kankaan vanhoillis-leestadiolaisesta perheestä, jossa oli, oliko ainakin 7 lasta tai jopa enemmänkin. No usein, siis yli 5 ihan varmasti. Ja se oli kuvattu sitten vuonna 1996. Ja dokumentin nimi oli Paljon puhuva ainoa oikea Jumala. Siinä itse asiassa lainattiin erästä tämän Kankaan perheen tytärtä. No minulla on sen verran kosketustaan tähän leestadiolaisuuteen, että kun 1980-luvulla useina kesinä vietimme kesälomana tai suuren osan siitä Pielavedellä Pohjois-Savossa, kauniissa ja nykyään sangen harvoin asutussa maalaiskunnassa, niin eräänä kesänaapurinamme, ei nyt mikään minään seinänaapurina, mutta saman kylän kesäasukkaana oli eräs Iisalmessa asuva tai silloin asunut leestadiolainen perhe. Vanhoillis-leestadiolaiset, he taisivat olla niin sanottuja esikoisleestadiolaisia, siis eivät yhtä jyrkkiä kuin nämä vanhoilliset. Siis Suomen leestadiolaisessa herätysliikkeessä on ollut monia haaroja, joista sitten useat ovat kuihtuneet pois. Ja siellä on ollut joitain siis hyvin harhaoppisia haaroja, kuten niin sanotut korpelalaiset. Saarnaaja Toivo Korpela siellä Pohjois-Suomessa levitti semmoista harhaista mukaprofetiaa. Sehän oli harhanäkyyt, pimeyden henkivallat se hänelle syöttivät, ellei hän sitten itsestään sitä keksinyt, että mukaan hänet ja sitten liikkeen jäsenet tultaisiin noutamaan Jerusalemiin kristalliarkissa 1930-luvulla. Ihan huuhaata. Mutta sitten se täytyy ottaa huomioon, että on paljon ihan vakaita Kristus- ja Raamattu keskeisiä uskovia leestadiolaisuudessa, ja väittäisin, että sitten kristityön yhteyteen myönteisesti suhtautuvia maltillisia leestadiolaisia on vähitellen yhä enemmän. Niin, sen nyt voi mainita, että erään tuntemani vapaakirkollisen keski-ikäisen miehen vaimo on entinen vanhoillis-leestadiolainen, tosin sitten ruotsinkieliseltä Pohjanmaalta kotoisin. Että sitten nämä 3 pääsuuntausta Suomen siis leestadiolaisessa herätysliikkeessä nykyään ovat nämä vanhoillis-leestadiolaiset, siis suurin suuntaus, sitten esikoiset ja uusheränneet. Että näistä sitten esikoisia ja uusheränneitä pidetään ainakin jonkin verran maltillisempina kuin vanhoillis-leestadiolaisia. Siis vanhoillis-leestadiolaiset naiset ovat kyseisessä herätysliikkeessä Leppäsen käsityksen mukaan. Tämä perustuu Leppäsen ajankohtaisessa kakkosessa 6. maaliskuuta 2012 lähetettyyn televisiohaastatteluun. Ajankohtainen kakkonen on ollut ainakin 1970-luvulta alkaen tämmöinen ajankohtaisohjelma TV2:lla. Leppäsen käsityksen mukaan vanhoillis-leestadiolaiset naiset on siis jätetty kirkon, eli luterilaisen kirkon virkakäsityksestä käydyn keskustelun ja päätöksenteon ulkopuolelle. Saa nähdä sitten, että tuleeko Leppäsen piispan vihkimys aiheuttamaan paineita jossain määrin maltillistaa
tämän vanhoillisen ja stadionlaisen herätysliikkeen enemmistöä, vai onko sitten niin, että ne, jotka suhtautuvat näissä asioissa vapaamielisemmin Raamattuun, vähitellen sitten ajautuvat vanhoillisen ja stadionlaisen herätysliikkeen laidoille ja lopulta sen ulkopuolelle.